Dodi sanoo pitää moro tehty tämän Hyrlövarjossa ja Niken kanssa. Terve vaan. Tervehdys, tervehdys kaikille. Katsotko tätä aamulla, illalla, keskipäivällä tai keskellä yötä, niin tässä olisi tarjota todella mahtavaa mättöä, että meitä ketään kylmäksi tässäkään jaksossa. Nimittäin nyt lähtee... Death Mountainille. Kyllä. Ja. Polku jakaantuu kolmeen eri suuntaan. Pitää lähteä pelastamaan, puolustamaan kolmea. Tai mitä sanoin, sielun palasi, soul fragmentteja. Mä en oo ihan sata varma, että... Siis joka tapauksessa jotain nyt palloihan ne niin, oli. Ja siinä on syntynyt Ocarina of Timein tämä Death Mountain, eli siitä pelistä, niin ensimmäiseksi lähdetään Ramin pyynnöstä, että päästään heti Impala mättämään. Ja meillä on levelit pikkasen parantunut, koska sen rekordaussession jälkeen niin me grindattiin sitä Adventure Mode ihan helvetistä. Pelattiin johonkin kolme asti aamuyöstä. Ota Link. Tästä piti vaan mainita, että saatiin tämmönen uusi hassun hauska asekin, Gauntletsit ja sitten se Twilight Princessin flaili. Eli se Ball and Chain. Niin, Ball and Chain yhdistettynä Super Gauntletteihin, mutta nyt kun meidän taidotkin on kehittynyt sen jonkun 9 tunnin pelisession jälkeen, niin otetaan tätä vanha kunnon miakka ja kilpi. Jep. Nyt varmaan tulee sitten, kuka tuossa pääscreenilläkin pelaa, nyt tulee sellaista parempaa kunnon 800K minuutissa. Tässä on meini. Kingdom spread out before her. It seemed like the Hyrule she knew, yet it was somehow very different. Kyllä. Before long, she realized that they had traveled back to the era of the mythical. Semmoisen pelisession jälkeen, niin kyllä on pakko sanoa, että tämä on kyllä ihan pahuksen hyvä. Ihan hiton hyvä on peli. On tosi hyvä. No, kädet on ihan kipeä, kun me pelattiin 9 tuntia putkeen. Kyllä niin kuin Dynasty Warriorskin pelaajana sanoi, että kyllä niin kuin tämä on ihan samanlaista. Tietysti on tässä joitain huonoja, joitain parempia puolia, mutta silti... Käppistää nyt ne napit vielä kohdilleen. Kyllä. Eli siis täällä on... Pelaan itse täällä Warrior-stylella. Ja konfirmia, joo. Mikä on se Dynasty Warrior style? Let's go! Ranpe pelaa Zelda-tyylillä. Jaha. On tää Impa näköjään sen verran pitkä, että noi hiton sotilaat on vielä lyhyempi. Tässä ne on kaikki jotain pikkupoikia. Miten ne on noin lyhyit? Niinkun... Sheikkikin on niinku niitä paljon pidempi. Niinku päätä pidempi melkein. Niin on niinku... Ne on niinku jotain 1,50 m vissiin on sotilaat. No sen 9 tunnin pelisessä aikana mä kyllä voidaan todeta, että ne sotilaat on ihan yhtä tyhjän kanssa. Niin on. Ne on ihan... Ne ei niinku sano mitään. Ne vaan niinku hengailee siellä ja lyö ehkä kerran sinne kuolee. Niin sit se on kun ne kapteenit. Meillä on jotain 10 hyljän kapteenia meidän puolella. Ja sit ne hyljän kapteenit tosiaan vaan niinku... Tulee sinne 10 metrin välein. Sit ne on... Olen pulassa, auttakaa. Jaha. Feiri tuli kertomaan, että... Prinsessa Ruto on ongelmissa. Ocarina of Time's tuttu. Ah, Goronit on napannut sen. Taruni on näköjään vähän... korruptoitunut. Jees. Eikä Zelda ilmestyi paikalle ja jotenkin Darunia korruptoitu. Darunia meni ihan sekaisin. Eikä tässä onkin joku plot twist. Oh, täällä on Death Mountain musiikki. Me hakataan koroneita. Täällä on uusia hyökkäyksiä tullut kans. Koroneita pataan. Koronit kuolee, mitä tää on? Nyt joku... Kun on Zelda-fani tuo, niin... Sanoin, itkee verta. Nyt yritetään sit sen mukaan selittää, mitä uusia juttuja me ollaan saatu, kun me ollaan monta tuntia eilen pelattu jo, niin... Et niinku about, et mitä tapahtuu. Näitä ihan peruskavereita varmaan tarvii hirveä slaimia. Mennään valottava tää alue tästä. Joo. Ah, siellä onkin Dekubaba. Aha. Nuoli pitää käyttää. Se tulee... Sieltä tulee kivi. Joka menee mihin? Minun päällä. Elämää koroneen. Tehän sit tää kunnon kombo tähän loppuun. Ja... Oh, kamera meni ihan sekaisin, kun mä olin ihan seinässäkin. Nyt päästään näkee paremmin. Oh, baby. Hoitko, että se nuoli pysyy tuon nuoli pysyy, jousi pysyy tuon. Joo, toi korone oli vaan, mä tarkittasin eka vahingossa siihen. Slice and dice. Noniin. Kurupaa sille vaan. Noniin. Ah, toi Dekubaba niinkun... Se väistää nää. Niin on nyt se hajos. Se meni aina sinne maan alle. Se väisti monta kertaa, mutta ei sekään enää pystynyt. East keep, mutta meidän.
Onks sulla toi spessumittari täynnä jo? On. Okei. Okay. No sit siinä tapauksessa mennään spessumittari. Molemmat yhtä aikaa. Sitten vielä sen jälkeen. Sitten kaikille spaa pois. No ei oikeastaan ole tämmöinen seiniin, mutta... Enpä mä etsikö mitään lisää. Oho. Sitten eteenpäin. Ja hijackasin sen vahin. Mene sinne vasemmalle oleva paikkaan. Okei. Okay. Mä menen tänne näin. Meillä on niinku jonkun verran enemmän leveleet kuin viime kerralla. Niin paljon mä en muistais minkä leveliin se on siinä nelosakson lopuksi, mut... Nyt on 17 leveliä. Mulla on jotain kiviä niskaa. Hmm. Mutta ei tää silti niinku yhdessä näköjään kuole, että kyllä tää vaikeustaso alkaa nousemaan. Niin ja sit kun me ollaan opittu enemmän kompottavaakin näitä juttuja, eikä vaan... Mut niinku tää Goron kapteenikin ei kuollu yhdestä niinku ne jotku skeleton kapteenit. Goron on tunnetusti paksunaa. Jep. Sit vetää tää. Oh yeah! Mikä tuntuu huvittaa nää koronien ilman, kun on tommo vitsi jippii ja vaikka vetää turpaa ihan täysin. Niin silti tuntuu ihan semmin hyvältä. Sitten koroni pitää finishaa jossain tässä semmoset Zelda-pelissä, tuntuu jotenkin ihmeellisesti. No joo, kyllä. Vähän kummallia. Koroni turpaa. Hajoakaan tää seinä. Joo. Täältä löytyy jotain. Korotan tämmösiä kunnon haba-äjiä, sit pystyy sitten juklaassaan ilmas. Mitä? Uusi ase. Ja täällä on kukko. Jees. No kukot on kyllä pahoin. Tää on kohta valotettu tää. Joo. Mä tuun kans nyt sinne. Eiku, tässä onkin outposti, mä otan sen ekaan. Spin attack! Nyt vähän, vesi iskui. Tälle Impalle löytyy kans toinen ase, Naginata. Mut se on tuliase. Ja mä tykkään tästä Greatswordista nimenomaan just sen takia, että tää on vesi. Niin linkin, mä en käytä sitä. Tästä et saa avata arttua toiselta puolelta. Jees. Ei joo, mä hijackasin sen. Uusi ase. Jee. Toivottavasti olisi uusi ase-tyyppi. Mä edes kokeilen. Ai näkee noin kivet tulee. No kivet tulee näkee noit. No pitää mennä kai estämään, että noin kivet ei just tuhaa sinut meidän mestoon. Okei. Okay. Mä tästä läpi. Aha, siinä on yksi heppu vastas. No, laitetaan pakettiin. Mahtava, kun 30 tommoset koronia juklaa yhtä aikaa ilmassa, kuvittelen tuon koroneen, niin se on jotenkin ihmeellisen tuntuista. No on kyllä pikkasen joo. Ja luutettavaa. Nää on aliravittui koroneen. No joo. Ei ne muuten noin hyvin lähtis ilmaan. No siinä Ocarina of Timeissahan ne koronithan oli aliravittu, kun se Volvagia pokkas sen niin, ettei pysty semmoinen mineraaleja. Niin. Niin nyt tän se peli se Volga on blokannut ne mineraalit. Tää Volga vanha. Ja hyljen kapteeni huutaa taas jossain. Joo, hyvä valota se paikka. Mä menin suojella tässä hyljen kapteeni, niin se on ihan just kuollu. Hyvä. Miten sit varmaan ottaa... Sitten mä tota noin... Eikö se olisi tullut niin, että mä tajuttiin, että miten se vitsin damage takingin väliin toimii, että jos ne hyljan kapteeni ottaa tarpeeksi lämään, saatiin huonompi arvosana niissä tietyissä tehtävissä. Joo, kun niissä katsotaan se, että kuinka paljon mä aloitan tappoi, ja kuinka nopeesti ja kuinka paljon me otettiin damagea. Niin se, että vaikka me ei otettu käytännössä yhtään damagea, mutta jos meidän yksi tommon kapteeni kuoli, niin se rankki tippui suoraan. Tän on hyljen kapteenit ei osaa itse tehdä siis yhtään mitään. Niin siinä oli vähän suojelemista kyllä niissä. Sekin olisi voinut kyllä sinänsä olla vähän selvemmin selitetty, että se just johtuu siitä. Me oltiin ihan niinkun muna huules vedettiin, niin kuin, että otettu mitään osumaa mistään vaikeastakaan tommosesta kapteenista tai upseerista. Ja innoissa vetä se tehtävä läpi ja sit silti B-ränkki. Niin kuin silleen, se vaan niin kuin tuli se ilmoitus, että joo, että nyt tää hyljän kapteeni otti turpaa. Että okei, no mitä väliä. No oli siinä aika paljonkin väliä, koska se tehtävä meni pekätänyt pieleen siitä. Okei, täältä tää outposti. Tää on ihan just meidän. Kiippos on tää näin. Kiippossit on kyllä aina paskoja, ne tee mitään. Ne ei maha kyllä yhtään mitään. Kuolee yhteen komboon. Mennääs vallottaa tää. Ota se outposti sit sun luot. Joo. Mä vedin superbovilla ton Dekubaban, se vaan tuhoutu. Yeah. Ja sitten, oh yeah. Ai joo, kiippossi meni sinne. Mä se ilmestyy tosi nopees tänne. Nyt on ihan saakirista porukkaa tää. Petti, tässä on varmaan massia, ei kun spesiaali. Se olikin täynnä jo. No niin, läpsästääs nää ukot pois tästä. Hei Impa, terve. Sä oot siellä alempaan.
Yes. Tää tulee vitsi niin, mä... Kuorelta tulee apu. Aha, Darunia on tota noin. Oh yeah! Nähän veikkaus, jos Darunia vasta pitää tappaa, niin saattaa olla kyllä aika... Saattaa olla aika kestävä. Jään niinku Volga on. Volga on kyllä ollut... Tultiin sieltä tulokset, että Volga on ollut tähän asti sit varmaan sekaisesti vaikein, niin tommoin äijä kyllä. No niin on. Siin jopa Impaki otti damakein. Se Visro, sitä kun hakkaa, niin se niinku... Se ampuu sit laaseria, jos siihen osuu yhtään, niin siis tunnaantuu. Niin se on vähän ärsyttävää, mutta ei se ole yhtä pahaa kuin Volga. Kun Volga vaan menee sille tuulelle, niin se vaan muuttuu lohikärmessä tappaamia. Nyt niinku, okei, selvä, selvä. Ai Daruna juoksee tuolla. Valota selylähän, mä menen hakkaan sit. Joo. Kun me ollaan yritetty aina, että me saadaan valotettua kaikki paikat. Mut sitten jos tekee tehtävää liikaa, niin sitten se tehtävä menee läpi ja me ei saada valotettua kaikkia paikkoja. Niin tässä pitää vähän aina yrittää taktikoida, että mitä me tehdään ja mitä ei. Se menee koron kapteen. Aha, sieltä tullaan. Jaha. Me voitais periaatteessa kyllä... Jos katsoin spoilaa, että mehän testattiin niitä pahishahmojakin. Joo joo, testattiin. Niin tota noin. Itse kyllä tykkäsin Volgasta ja Visrosta. Hito Visron diskopallotykitys jossain tulevassa jaksossa, kun pelataan jotain tiettyä Adventure Modea tai Challenge Modea, niin... Näytetään sit se. Siitä näette kyllä. Että ensin pidettiin Visroa, kun on munattomana miehenä ja sit Volgaakin, mutta ne onkin aika badass pahiksi. Ja siellä oli taas ihan kammottava pelata, mä en tykänny yhtään. Rampi yritti sille pelata, mutta minä sen Ramin ilmeistäkin sen koko sen tehtävän ajan, että Visrol... Ulkonäkö on kohdillaan, mutta oikeastaan mikään muu ei. Visro sai yli 1000 tappoa, siellä mä saan 300. Et sit niinku näkee se, että kummalla oli niinku helpompi ja parempi pelaa. Mun on AOE helvetti, tuli niinku oma henkilökohtaan ennätys ja sit se sija vaan hakkaa sen ruoskalla paikalla, joka ei tee mitään muuta. Niin. Ja nauraa jokaisen iskun aikana. Sit sille Visrolla tosi niinku... Kun niitä komboja oppi käyttämään, niin siis on niinku ihan älyttömästi semmoista niinku, että tyypit ei niinku päässyt sun lähelle ollenkaan kunnolla. Mut sit sijaa vaan ihan rankasti heti, jos sinne yksi tuli lähelle. Ne animaatit taas kestää. Joo, se on tosi hidasta, se sen hakkaaminen. Tosi Visrollakin piti ensin kyllä päästä siitä yli, et silläkin oli aika hitaat ne tietyt iskut, kun se heittää niitä palloja. Mut sit kun sen niinku oppi niinku ajoittamaan oikein, sit se oli ihan älytön tuhokone. Jep. Ja sisällä. S. Se Darunia sieltä. Joo, se on kohta kuollut. Onko se, osaako se mitään? No ei se oikein maha mitään. Just puhuttiin siltäkin eilen vielä illalla, kun pelattiin, että kyllä Hardi on se oikea vaihtoehto. Joo, tätä on tosi siistiä pelaa Hardilla. Niin. Tässä pitää niinku miettiä jo, eikä normaali varmaan on suoraan juosta tän Darunen luokse ja tappaa tän. Ja sit taas niinku loppunut tää tehtävä. Ja sit on niinku valata toi ihan päämistä, me ei mene sinne vielä sinne. Joo, ensin tää Darunea pitää hakata. Se on skuultulla muuten. Okei, me miettimään, no. Mä hakkaan tätä. Ollaan tähän mennessä löytty kaikki, paitsi ne, minkä luokse menemiseen tarvii ton hookshotin, koska meillä ei oo sitä. Mikä ne sen tänne yks aikaa rauha. Pois tieltä. Kiire etsimään hämäkkiä! Oh yeah, kuoliko siihen? Yes. Koronit lentää päin seiniin. Tässä nää Hyljan sotilaat on täällä juttelee noin Koronin kanssa ja välillä lyö niitä. Mitäs tähän löytyy? Vissiin massiarkku. Joo. Mä käyn hakee tän outpostin täältä. Siinä on outposti. Morjes pojat. Tuli vähän... Heittää teille vähän vesi yllätyksiä. Mä kuule mitään tosta äänestä. Saattaisi olla täällä näin. Mä tuun sinne, jos mä ehdin. Mä kuulun velkoon komitiin. Onko havaintoa, missä se on? 26 koota yhä. Missähän se on? Ei se näkään tällä puolella. Se on varmaan tuossaan keskemmältä. Ei, tässä on tämmönen kivi, hei. Nopee. Ai saakeli. Silloin kun yrittää tehdä jotain, silloin no äijät. Äijät olikin vaan joku turha saakelen ruuhku se kiven sisällä. Eli mitä havaintoa. Kun... Saattaa olla, että tuossa oli äsken kanssa hooksotti kohta ja saattaa olla taas semmonen. Sitten se on kyllä hyvin todennäköisesti, että se on semmonen, koska se... Tehty just sillä tavalla, ettei voi ihan kaikkia haamastata suoraan. Et näihin on tavallaan pakko tulla takas joskus.
Ja vähän on kyllä sen näköistä. Nyt tässä on hookshotti kohta, niin se on ihan selkeästi tuolla. Joo. Ei se mitään. Ei oo suuri menetys. Onks tullut kuitenkin jokaisessa meidän baseissa joku pahis? Vai miksi on niinku vilkkuu tolleen? Joo, ne koron tai ne koronit alkaa advancettämään silloin. Koron commander saa näyttää. Joo, kaikkii samaan aikaan. Täältä ei ainakaan tuu enää kukkaa. Tää on muuten tää sama ruukku kuin Ocarina of Time's tää. Ah joo, niin onkin. Pitää tästä vitsin minipeliä. Nyt se on tänne korone eikä pommeks. Mä paiskoin koroneen sinne ruukun sisälle. Lentää sinne sit superlyönnistä. Sit se alkaa pyörimään ruukun. Paska. Taas yks kapteeni alhaalla. Aha, strength returnin. Me just hakattiin se. Ah, se on täällä näin. Nyt pääset maistamaan minkälaista on hakata, mä tuun kohta sinne. Mikä valtamassa tämmönen mesta vielä. Darina, sinun commanderit on niin surkeet, että mä käyn mieluummin hakkaamaan sinne ensimmäisen sinun. Se on total defeat. Ai niin, että Darune on nyt täysissä HP:ssä, kun äsken se oli niinku just hakattiin sen niinku ihan paskaksi. Nyt ihmetellään, että mikä on homman nimi. 815 tappo. Valotatko sitä paikkaa sen ylhäällä vai? Sinne ei pääse tän kautta. Tarvii mikään kiertämään. Okei, valota se paikka missä siinä on. Siinähän on joku paikka siinä kohdassa kans. Ei voi. Okei. Se on lukittu se ovi. Kun Darune on etenemässä täällä ja valottaa paikkaa, mä menen hakkaamaan sitä nyt. Meen. Niin menen vähän takaisinpäin. Täällä on kunnon meininki näköjään. Laitetaan ukot seinille. No niin, kato, niin miettii vielä tuo yksi outposti jäljellä. Mä kannattamme sen niiltä pois, niin sitten ei maha enää mitään. Ei muuta kuin magic powerit päälle, että alkaa ihan jäättävä kompottaminen. Wow, Hylian kapteeni voitti. Minkä? Koron kapteeni. Mitä hit? Mitä se on mahdollista? Beast Thieves about the fall. Ja tää on tää magic mittarin lopetushyökkäys. Targetti vaan kehiä. Päästään hakkaamaan. Outpost kapteeni, nyt loppu tää joukkojen spämmäämi. Mäkin menen vähän pölyy. Okei, olan takaa. Me käyn auttamassa näitä yliammia. Ah, nyt ne valtaa ton ylämestan, koska miten ne auttaa sinne. Tonne vasempaan yläkulmaan. Joo, mene sinne, mä hakkaan tää Darunea taas. Sitten mä voin muuten auttaa tät mesta. Okei, no. Ne molemmat on. Sit ei voida tehdä mitään asialle vielä. Ei Kornit saa saa moraali. Mitä big bro? Isoveli. Ja se vasta kestää enemmän näin. Nyt ilmestyy defeat Darunne ja se on kohta kuollut. Mutta tätä on ainakin puolustettu tätä mesta. Se on kun tuo Darunne tekee hyökkäyksiä, että se ei voi tehdä mitään, niin sit on aina hyvä hetki hakata näitä sen kavereita. Jaha, mitä sit käy? Kivilähteellä. Aha, se pisti paskastan oman mestansa. Nyt on joku super moraali breikki ja kaikki menee CQ-asentoon itkee nurkkaan. Mehän tuo ruukku meni paskaksi. Ei valtaa mesta nyt pois tää. Oh, tää tähän perään. Darunea tykkää. Kato paljon tällanen heltti tälle vitsin mestalle. Jaha. Pari tämmöstä pientä koronia valtaa tän näin. Tää on tänne taas Hylian sotilait. Jotka ei tee yhtään mitään. Niin. Mistä hemmetistä äijä oikein tulee? What the fuck? Tää joku niin hyvää kiveä oli siellä sen luolassa. Se meni äsken paskas, kun se iso kivi pyörähti sinne. Jotain erikoisherkkukiveä oli siellä tallessa. No nyt tulee täältä out. Entirely of Goron Forces lähtee tulee tänne päin, selvä. Nyt koko force. No pysäytäis nää tähän näin. Mä katson, että missi on defeat. Mitä? Voi vittu pomtsui. Ei, no ihan hirvee. Ja saa tän paikan haltuun. Me yrittää ottaa ne pomtsut. Mä otan tän kiipin takas, minkä ne vei meiltä. Tuo yks meistä ainakin meidän puolella turvas. Se on
kanssa tullut hakasin meille. Se oli kyllä niin lähellä, ettei se tuhoutunut. No sillä oli joku 2 milli HP. Mikke poika hoittaa. Näkyyks ne bombsut jossain siellä? Joo, me hakkaan nyt täällä. Okei, hyvä. Koska mä en tiedä missä ne on. Se tuhoutuu. Se on vielä pysähdyksen, mutta se kestää ihan saakka kauan näkään. Joo. Silloin eilen me huomattiin, että ne jonkun aikaa kyllä hengaa siinä ennen kuin ne jyrähtää. Täällä on 3 bombsua yhtä aikaa. Missä? Mutta ne pysähtyy, jos sä tapat niin ennen kuin te käyttää, niin tosiaan ei ole mitään hätää. Onko se kaikki siellä? On. Okei, mä tuun sit sinne. Ilmestys toi sinne paikkaan, missä on. Joo. Okei, mä tuun sinne. Saatte sen arkun auki. No, siellä voit avata sen muuten, että jahtaa tätä bombsua tai... Ei, mutta niinku, onko se sun arkku vai... Menet yleensä kattoo vielä. Mä käyn nyt kattomassa, kun siellä pidät huolen siitä äijästä. Joo, ja siellä sun pitää tulla avaamaan tän. Okei. Okay. Siellä voit käydä periaatteessa avaamassa sen nyt, niin sit ei enää tapahdu mitään. Että tää... No niin, no, se meni paska. En usko, että tää päättyy vielä tää tehtävä. Joo, ei varmaan päätä. Käy vaan avaamassa sieltä. Katsotaas, mitä sieltä tulee. Tää sitten päättyy. Ei kun, ai niinku se onkin tää, mä ajattelin, niin. Tää tehtävä vaan loppuu instanttiin. No sieltä tulee Piece of Heart. Piece of Heart. Nyt tota, se oli vissiin 4. pala vielä, kun tuli. Joo, tuli 1 sydän lisää. Mahtavaa. Jees. Voiks Rampe valaista meidän katsojia siitä Lana-tilanteesta? Joo, siis kun Adventure Modesta löytyy kaikille hahmoille Piece of Heart ja Heart Containereja, niin onkohan me nyt Lanalle löytynyt 4 Heart Containeria jo? Ja sit niinku esimerkiksi Linkille on löytynyt vissiin 1. Et niinku... Joo, me et ihan mukavassa suhteessa tullut niitä kyllä. Ja että ne on ollut vielä kaikki niitä tehtävät, että peli pakottaa sut pelaamaan Lanalla. Niin. Ja sitten sieltä saa hirveät palkinnot Lanalle. Ja se Lana ei tee kuitenkaan loppupeleissä mitään, vai se on se, että se kumpi joutuu ottamaan sen, niin sitä toinen pääsee mättämään kunnolla. Oikeasti se Lana saa kyllä mukaista koota, mutta minun mielestä niin kuin meitä molempista, että voitte kuvitella nyt jo meidän asenteiset kohta, koska minun mielestä sillä on niin tylsä pelata. Niin on, se, siis, on ihan... se on tosi hidas. Ja sit se hakkaa ollaan helvetin kirjaa. Se on ihan... Se on kuitenkin niin... Sit se on liian... Se on semmoinen kunnon niin kun... Tungetaan vaikka jokin Dynasty Warriors ja semmoinen kunnon anime ylipirtsakka äijä sinne keskelle niitä rahavait sotilait, niin... Alkaa vaattaa päähä. Niin. Ja täällä on poe. Ja Darunia, hakkaa sä Darunia. Mä pistän tän poe ennenkaan paskaksi. Joo, supermoodi päälle. Okei, no tää taisi kuolla. Oi, level 20! Menee poe paskaksi, ainakin nyt viimeistään. Katsotaanpa tonne. Tässä kun on räjä. Ai, vaaditaan sieltä räjähdystä. Yes! Lensi ihan saakelin pitkällä. Tää aina jukletetaan tää Darunia sieltä. Ne finishaan tän poen vielä täällä. Jukletetaan tää sinne kentän alkuun tää Darunia. Niinku se on se viso siinä yhdessä tehtävässä, se oli niinku... Kolmen kiipin päässä siitä alkuperäisestä paikasta, kun se lähti vähän lentoon. No juukletaan lisää vielä. Joo, ei se pääse maahan vähän näin päästä. Tää tulee vaan. Jees. Sillä ei oo mitään mahiksi. Sitten karkuu. The all yes. Bombs have exploded. Oliko siitä jotain jossain vielä vai? Ei tää ainakaan mennyt pieleen tää tehtävä. Ei. Ehkä se meinas vaan, että ne kaikki on hajotettu. No kun jää näytet jukleemist. Näissä on se hauska kyllä näissä ei-isoissa bosseissa, että me ei tarvitse odottaa, että me päästään lyömään sen weak pointtiin, vaan näitä pystyy tälleen mättämään menemään. Se on mukavaa. Niillä välillä tulee se weak pointti, mutta ne ei tehä sit ikinä, kun me vaan maulataan sit niin, kulkoon. Ihan eri juttu jossain Dodongossa. Ui, mitä hemmettiä tapahtuu? Niin eihän se Dodongo ota mitään damakea ennen kuin tekee sen tehtävän siihen. Tuo Linkilläkin on hullut ilmakombat. Niin on. Joka on sinänsä vähän hauskaa, kun Linki ei osaa hyppiä edes peleissä.
Niin, nyt siellä on hullut ilmakomba. Se on vähän vaikee, tuohon Darunia on vaikee osuttaa täällä ihme ilmamäätöltä. Oh yes! Slice and dice! Tästä tulee tää näin, hui saatu. Sitä tiedät aina karkuu ennen kuin se tapahtuu. Ai nyt se tekee taas jotain. We are getting overwhelmed here. Lennäpä se ilmaa vielä. Mennään viimeistelemään. Noin! Joo, nyt tää tehtävä taas loppuu tähän. Koska te ei voida enää lyö. We surrender. Tuo Darun ne hakattiin 3 kertaa. Riittäisikö se niinku pikkuhiljaa? Kun on super saiyan muoda kyllä. Huomaat, että sillä on vähän pahis silmät. Sillä on käynyt joku juttu. Ja tota, aina me tehtiin aina tää poseeraus tähän loppuun. Yes. Oh yes. Kun on jailbait. Paitsi, että sieltä on ihan täysikään täältä ollut tässä. Kuka selvittää tämän? Ruto. Työnnetään se tänne. Tippuu vähän, kun se kysyy laavaa. Voi vaan työntää se joku bombtsu. No se meni sinne. Victor. Nyt varmaan päästään basariin hakemaan taas jotain uutta. Ai niinku näistä ei tullu niitä rankkeja erikseen. Ei. Näistä saa vaan hirveästä rahaa. Kenen ase tää on? Eiks toi impan? Joo. On näköjään. Impa, Piccolon knife. Onkohan se... Se näköjään on niinku... Ton... Se niinku kuuluu sen ykköskategoriaan, että se on edelleen vissiin vesiase. Nyt ainakin saadaan 2 uutta... Saatio noita uutta... materiaalia. Koron jotain breastplatea ja rock. Joo. Elikkä... Kun tää on niinku vissiin ihan uutta chapteria nyt. Niin. Nyt voidaan... Butter them. Cheekille li... Cheekille ku Cheekille. Oh shit. Tuo Cheekille lisää. Eikä joten huomaatte, ne ollaan vähän upgradeattu näitä täällä. Katsotaas mitä täällä saa. Lanas hair clip. Ai niinku mä pitisin yhdessä hankata Lana. Oh. Niin mä hakkasin Lanan siellä, niin näköjään sit saa palkinnon. Näkää pelkkä. Okei, todellakin. Oh yes. Enemmän B. Feel slightly faster. Yes. Kyllä. Nää vaan. Saa, että on kyllä impalle enemmän tuota spesiaalikaukaa. Sitten katsotaan taas. Ei kukaan pelaa sekin. Eikä Lana. No tälle laitetaan nää, kun tälle on mitään. Ja ne vaatii jotain tommoset vanhaa paskaa. Niin yep. 99. Tätä täytyy kyllä jossain vaiheessa testaa. Kyllä. Et se puhun jotain, että siellä voisit ehkä testataakin Darunia. Jos kyllä mä käyn kokeilla, että minkälaista tuolla on pelaa. No Ramille kun on työmies. Täytyy katsoa, että onko se yhtä kova mies kuin impa. Ja kivi. Saat pulla. Tää on tää hyvä. No silleen muuta saanut nytte. No tää nyt näkyy mitä... Näille pahiksillekaan ei oo sanoo oikeestaan mitään. Se Volgalle saa kyllä jotain. Sille saa mut sille ei saa mitään mättöiskuun. Mä en miten... Tässä pitkän pelisession aikaan, niin... Pelasin tota noin... Volgaa, se oli tosi miehekäs äijä, mut... Minun tuskani on suuri, kun sille ei saa mitään noita komboa lisää, kun se vaatii jotain super harvinaista. Niin se vaatii semmosia, mitä varmaan saa pelin lopussa. Niin niitä ei pääse vielä säätämään. Ja ilman mitään erikois tämmösiä salahahmoja spoilaamatta, niin... Oltiin tosi surullisia siitä, kun pelattiin sitä Adventure-muodia tosi paljon eteenpäin. Ja siellä on semmosia salaisia hahmoja, mitä pystyy unlockkaamaan, niin kaikki on blokattu. Koska tarvii palata tätä tarpeeksi pitkälle. Ottaa levelit. Ton Link 17, Info 20, 70. Ja tää on 14, kun me silläkään pelattu niin, kuin pakon edessä. Niin. Mutta tota niin itse asiassa, olisiko meidän melkein parempi vetää aina niinku tälläin, kun nää yhdistyy nää timelineit sit tuolla. Et vetää niinku tälläin aina kerrallaan. Kyllä. Siinä on, tästä on sitten niinkun, no tosiaan on pakko palata Shakeen, siinä pitää palata Impal Shakeillä tai... Mä kokeilen tuolla Darunialla. Joo. No minä sitten käytän Shakeen. Mutta tota niin, katsotaan sitten, ensi jaksossa mennään
tänne näin ja en lupaa vielä, että millä hahmoa pelata. Selviää sitten. Ja toivottavasti Water Temple yhtä hirveä kuin Ocarina of Time. No se selviää ensi kerralla, Samurais. Moi moi.